aikuisia lapsille ja myös kansainvälistä varhaiskasvatusta käsittelevä seminaari, jolla ammattilaiset tänään siis Kaunasalan talossa järjestetään, nythän siellä avajaisviikkoa vietetään. Ensimmäinen jatko on aamusopimusossa täällä Tampereella Pyykinlinnassa tänään torstaina kello 19 teemalla Big Band, jatsia varten, jolla konsertissa soittavat Ispanen Lauri Hanno, Ville Rauhala ja Masa Orman. Varmasti aika muista herkkoa siellä luvassa. Nyt on YK on julistama vuosittainen uskontojen välinen yhteisymmärrysviikko. Tämän tiimoilta monitoimintaa 13 Vihdön salissa järjestetään tänään kello 18 pyhän musiikin konsertti. Ja konsertti esittelee eri uskontokuntien musiikkia. Sitten on yleisölle ihan maksuton sisäänpääsy. Thank you.
Johanna Kurkela ei panikoida ja ammatinvaihtokokemuksia haetaan tänään yle.fi kautta Tampereen osoitteessa ja ammatinvalinta psykologin kanssa. Puhutaan näistä asioista ajantason torstain seurassa 2:30 kintereillä ja iltapäivässä kuullaan ammatinvaihtotarina, kuinka rahoituspäälliköstä tuli hieronta yrittäjä. Aamussa olemme kuulleet, kuinka kaupan alalta siirryttiin lähihoitajaksi ja päivin päivässä kuullaan, kuinka papista tuli stand-up-koomikko. Joo, itse olen kyllä kiinnostuneena yhden jälkeen selviä, miksi Samsa Simponen päättyi tämmöiseen alanvaihtoon. Nimikin on kyllä jo niin mieleenjäävä, että sopii stand-up-koomikolle, jos nyt papillekin on tehty mainiosti. Sitten tavataan myöskin Tampereen kaupungin lapsia esimerkiksi Tiia Heinäsuo, joka on tehnyt vuoden tauon jälkeen taas sitä remmissä, mitä lapsia siellä myös tekee, minkälaisissa asioissa aina päivässä puhuvat. Siitä lisää myöskin. Ja alivaltiosihteeri seikkailee paikallaan ja puhutaan myöskin TTT-syksyn musikaalista. Tänään paljastetaan nimittäin nimiä. Sulla on aika täyteläinen kattaus siinä päivässä. 11.03 ja 14 sillä välillä siis tuttuun tapaan päivin päivä. Nyt meillä vielä aamulähetyksen loppupuolella esiintyvät muun muassa Tuula Amperla ja kohta Sunrise Avenue. Sinä ja pienet sanat minua rakastaa. Sinä ja pienet sanat tahtoo. Mä oon kielestä, että mä oon kielestä.